Tervetuloa kuulemaan lyhyesti Viisaan työmatkaliikkumisen edistämisestä työpaikalla. Samalla pääset tutustumaan Viksu-työkaluun, joka auttaa edistämistyön suunnittelussa, arvioinnissa ja raportoinnissa. Suomalaiset työpaikat ovat vasta heräämässä Viisaan työmatkaliikkumisen edistämiseen. Se tulee kuitenkin tulevaisuudessa olemaan oleellinen osa työpaikkojen kestävän kehityksen kulttuuria. Tähän tähtäävät kaikki valtakunnalliset linjaukset, jotka koskevat liikennettä, ympäristöä ja terveyttä. Viisas työmatkaliikkuminen on kodin ja työpaikan välisen matkan kulkemista niin, että siitä aiheutuu mahdollisimman vähän taloudellista, ympäristöllistä ja terveydellistä kuormitusta. Myös työpäivän aikaiset asiointimatkat voidaan laskea työmatkaliikkumiseen. Viisasta liikkumista voidaan käytännössä edistää ainakin kahdella tavalla. Vähentämällä liikkumistarvetta ja toisaalta tekemällä liikkumisvalintoja, jotka tukevat kestävää kehitystä. Etätyö ja neuvottelut ovat hyviä esimerkkejä liikkumistarpeen vähentämisestä. Vastaavia esimerkkejä kestävää kehitystä tukevista liikkumisvalinnoista ovat kävely ja pyöräily, joukkoliikenne, kimppakyydit ja yhteiskäyttöautot. Myös esimerkiksi taloudellinen ajotapa ja mahdollisimman vähäpäästöinen henkilöauto kuuluvat kestäviin liikkumisvalintoihin. Viisaan työmatkaliikkumisen edistämisessä on paljon potentiaalia. Liikenneviraston vuoden 2011-2012 henkilöliikennetutkimuksen mukaan lähes 20% suomalaisten päivittäisistä matkoista liittyi työhön, ja peräti 75% niistä kuljettiin henkilöautolla. Lisäksi henkilöauton käyttö oli yleisintä lyhyillä 1-3 kilometrin matkoilla. Työpaikat ovat tärkeitä viisaan työmatkaliikkumisen edistäjiä, koska ne tavoittavat suuren osan työssä käyvästä väestöstä. Lisäksi työpaikat pystyvät hyödyntämään edistämisessä monipuolisia keinoja, esimerkiksi osana työhyvinvointitoimintaa. Työpaikalla viisaan työmatkaliikkumisen edistämisen avainhenkilöt ovat yleensä samoja, jotka vastaavat työhyvinvoinnin kehittämisestä. He työskentelevät tavallisesti henkilöstöhallinnossa, työsuojelussa tai työterveydessä ja muodostavat usein työpaikan työhyvinvointitiimin. Tiimi voi saada asiantuntijatukea viisaan liikkumisen edistämistoimintaan, esimerkiksi paikallisilta kestävän kehityksen toimijoilta. Jotta viisaan työmatkaliikkumisen edistäminen lähtee työpaikalla käyntiin, avainhenkilöiden täytyy kiinnostua asiasta ja haluta vaikuttaa siihen. Kiinnostus ja halu viriävät parhaiten tiedosta, että viisaan työmatkaliikkumisen edistämisestä on konkreettista hyötyä. Hyödyt ovat vaikutuksia, jotka näkyvät pitkällä aikavälillä. Siksi hyötyjen todentuminen edellyttää paitsi sitä, että työmatkaliikkumiseen liittyvä käyttäytyminen muuttuu haluttuun suuntaan, myös sitä, että muutos on jossain määrin pysyvä. Motiva Oy on koonnut potentiaalisia hyötyjä diassa näkyvään kuvioon. Tässä esityksessä niitä katsotaan monesta eri näkökulmasta. Työnantajan kannalta yksi kiinnostavimmista lienee terveydellinen näkökulma, jota kuviossa edustaa selkeimmin työhyvinvointi. Työhyvinvointi on varsin kompleksinen kokonaisuus. Siihen vaikuttavat muun muassa työ, työpaikan toiminta, työyhteisö, johtaminen, työympäristö ja työntekijä itse. Lisäksi jokainen niistä voidaan edelleen pilkkoa pienempiin osiin. Myönteinen vaikutus muutamassa osassa ei välttämättä riitä heijastumaan työhyvinvointiin kokonaisuutena. Osittain tästä syystä tutkimustietoa viisaan työmatkaliikkumisen edistämisen vaikutuksista työhyvinvointiin on toistaiseksi kertynyt varsin vähän. Ajatellaan esimerkiksi, että viisaan työmatkaliikkumisen edistäminen työpaikalla lisää työmatkakävelyä tai pyöräilyä.
Sen seurauksena työntekijöiden fyysisen aktiivisuuden kokonaismäärä lisääntyy, mikä näkyy työntekijöiden parantuneena fyysisenä kuntona ja koettuna terveytenä. Molemmat vaikutukset ovat sekä työntekijän että työnantajan näkökulmasta toivottuja. Mutta eri asia on, pystyvätkö pelkästään ne kohentamaan työhyvinvointia kokonaisuutena. Käytännön edistämistyössä tärkeintä onkin tunnistaa ne työhyvinvoinnin tekijät, joihin viisaan työmatkaliikkumisen edistämisellä voidaan vaikuttaa. Punaisella on alleviivattuna joitakin sellaisia tekijöitä. Kun tekijät on tunnistettu, on hyvä miettiä, mitkä niistä ovat työpaikan kannalta kaikkein oleellisimpia ja miten niissä mahdollisesti tapahtuvia muutoksia voi arvioida. Viisaan työmatkaliikkumisen edistämisen hyötyjä voidaan tarkastella myös taloudellisesta näkökulmasta. Tutkimuksia aiheesta on tehty jonkin verran. Yleensä niissä on tarkasteltu sairauspoissaolojen määrää. Tutkimustiedon perusteella tiedetään, että työmatkakävelijät ja pyöräilijät ja joukkoliikenteen käyttäjät täyttävät autolla kulkevia työkavereitaan useammin terveysliikuntasuositukset ja ovat paremmassa fyysisessä kunnossa. Heille kertyy myös autoilijoita vähemmän sairauslomapäiviä. Toistaiseksi ei kuitenkaan tiedetä, johtuuko pienempi sairauspoissaolojen määrä työmatkakävelystä ja pyöräilystä vai siitä, että kävelijöiksi ja pyöräilijöiksi valikoituu keskimääräistä terveempiä työntekijöitä. Sellaisia tutkimuksia, joissa työpaikalla on toteutettu viisaan työmatkaliikkumisen edistämistoimia ja arvioitu niiden vaikutuksia sairauspoissaoloihin tai muihin työn tuottavuuden osoittimiin ennen jälkeen asetelmassa, on toistaiseksi julkaistu niin vähän, ettei niistä voi vielä tehdä luotettavia johtopäätöksiä. Lisäksi sairauspoissaolojen määrä ja työn tuottavuus ovat samalla lailla kuin työhyvinvointi niin monen tekijän summa, että voi olla vaikea osoittaa pelkän viisaan työmatkaliikkumisen edistämisen vaikutuksia niihin. Kustannussäästöjä voi olla helpompi osoittaa. Työpaikka voi esimerkiksi vähentää työntekijöille tarjoamiensa maksuttomien parkkipaikkojen määrää, mikä heijastuu suoraan pienempinä kustannuksina. Yleensä edistämiseen kannattaa kuitenkin sisällyttää sekä kannustavia että rajoittavia toimia. Viisaan työmatkaliikkumisen edistämisen sosiaalisiksi hyödyiksi voidaan katsoa kohdat parantaa imagoa, toimii rekrytointivalttina ja näyttää esimerkkiä. Hyödyt lienevät enemmän oletuksia, sillä varsinaista tutkimusnäyttöä aiheesta ei tiettävästi ole. On kuitenkin luultavaa, että kestävän kehityksen arvostuksen noustessa myös sosiaalisten hyötyjen osoittaminen tulee tärkeämmäksi. Tällöin viisaan työmatkaliikkumisen edistämisestä voi tulla yksi tärkeä yritysten kilpailuvaltti, etenkin jos työvoiman saatavuudessa on ongelmia. Viisaan työmatkaliikkumisen edistäminen on jo sinänsä osoitus vastuullisuudesta ja ympäristöystävällisyydestä. Ne eivät siten varsinaisesti kuvaa edistämisestä koituvia ekologisia hyötyjä, joita ovat ennemminkin esimerkiksi ilman saasteiden, liikenneruuhkien ja melun väheneminen. Ekologisia hyötyjä on mahdollista saada aikaan valtakunnallisilla politiikkaohjelmilla, koska ne tavoittavat niin suuren osan väestöstä, että pienetkin muutokset yksittäisten ihmisten käyttäytymisessä kertautuvat ja tulevat merkityksellisiksi. Jotta vastaavanlaisiin hyötyihin päästäisiin työpaikkakohtaisilla viisaan liikkumisen edistämistoimilla, niiden täytyisi kattaa suuri määrä työpaikkoja paikallisesti, alueellisesti tai valtakunnallisesti. Ekologistenkin hyötyjen arvostus riippuu paljon yhteiskunnallisesta tilanteesta. Esimerkiksi suurkaupungeissa,
joissa saastepiikit ovat todellinen ongelma ja vaarantavat sekä ihmisten terveyttä että yhteiskunnan toimintoja, ekologiset hyödyt voivat saada suuremman painoarvon kuin kaupungeissa, joissa ilman saastumisesta on vain vähän konkreettista haittaa. Saasteista aiheutuvat ongelmat voivat myös tehdä ihmiset enemmän tietoisiksi omasta vastuustaan. Liikenteen turvallisuusvirasto Trafin tilastot tieliikenteessä loukkaantuneiden ja kuolleiden määristä osoittavat, että henkilöautolla kulkeminen on ylivoimaisesti vaarallisin tapa liikkua. Viisaan työmatkaliikkumisen edistäminen voi siis lisätä turvallisuutta erityisesti sellaisten työntekijöiden joukossa, jotka siirtyvät yksityisautoilusta muiden kulkumuotojen käyttäjiksi. Niille työntekijöille, joille henkilöauto on ainoa kulkutapa vaihtoehto, työpaikka voi tarjota liikenneturvallisuutta lisäävää ajotapakoulutusta osana viisaan työmatkaliikkumisen edistämistä. Muita turvallisuutta parantavia edistämistoimia, joita työpaikalla voidaan toteuttaa, ovat esimerkiksi turvavarusteiden, kuten heijastinten ja liukuesteiden hankkiminen sekä piha-alueen kunnossapidon ja liikennejärjestelyjen parantaminen. Kun työpaikan avainhenkilöiden kiinnostus viisaan työmatkaliikkumisen edistämiseen on herännyt, he tarvitsevat työkaluja, jotka helpottavat ja nopeuttavat käytännön edistämistyötä. Puutteet osaamisessa ja resursseissa ovat yleisimpiä esteitä työpaikkojen viisaan työmatkaliikkumisen edistämiselle. Fiksu-työkalu on kehitetty helpottamaan viisaan työmatkaliikkumisen suunnittelua, arviointia ja raportointia työpaikoilla. Työkalun paperiversio kehitettiin UKK-instituutin käpytutkimuksessa vuonna 2014. Kukin tutkimukseen osallistunut työpaikka teki työkalun avulla oman työmatkakävelyn ja pyöräilyn edistämissuunnitelman. Sen laatimista helpotti työkalun valmis edistämistoimien valikko. Tutkimuksen jälkeen paperisesta versiosta kehitettiin sähköinen työkalu erillisessä hankkeessa vuonna 2017. Samalla työkalun edistämistoimien valikkoa laajennettiin kattamaan kävelyn ja pyöräilyn lisäksi myös muut viisaan liikkumisen muodot. Maksuton työkalu valmistui marraskuussa 2017 ja on ollut siitä lähtien työpaikkojen käytettävissä. Hanke sai rahoitusta Trafista ja KKI:stä. Työkalu hyödyntää niin kutsuttua sosioekologista mallia, jossa edistämistoimia toteutetaan samaan aikaan monella tasolla. Työkalussa edistämistoimet on jaettu organisaatio, työyhteisö ja yksilötasolle. Monitasoisuus parantaa edistämisen tavoittavuutta ja vaikuttavuutta. Pääset tutustumaan työkaluun osoitteessa www.ukkinstituutti.fi/viksu. Sieltä löydät myös lyhyen videon työkalun käytöstä. Edistämistoimet tuottavat viime kädessä hyötyjä vain, jos työntekijöiden käyttäytyminen muuttuu toivottuun suuntaan ja pysyy yllä ainakin jonkin aikaa. Siihen tarvitaan pitkäjänteistä ja suunnitelmallista strategiaa, koska pysyvä muutos tapahtuu yleensä hitaasti. Yksilöt muuttavat käyttäytymistään eri tahtiin. Jotkut tarvitsevat runsaasti aikaa uuden omaksumiseen ja totutteluun, toiset siirtyvät nopeasti tiedosta toteutukseen. Aluksi mukaan lähtevät vähälukuiset innovoijat. Heitä seuraavat nopeat omaksujat ja varhaiset heräjät. Lopuksi mukaan saadaan myöhäiset heräjät ja vitkastelijat. Viisaan työmatkaliikkumisen edistämisessä tämä tarkoittaa käytännössä sitä,
että lyhytkestoisista edistämistoimista, kuten tempauksista ja kampanjoista, ehtii innostua vain pieni osa työntekijöistä. Suuremman osan saavuttamiseksi tarvitaan pitkäjänteistä edistämistyötä ja monipuolisia edistämistoimia. Alkukysely työntekijöiden nykyisistä tottumuksista ja mahdollisuuksista muuttaa niitä auttaa asettamaan realistisia viisaan työmatkaliikkumisen tavoitteita työpaikalla. Harvoin tavoitteena on muuttaa kaikkien työntekijöiden käyttäytymistä. On myös hyvä tiedostaa, että käyttäytymisen muutos tapahtuu käyttäytymistä ohjaavien tekijöiden kautta. Niitä ovat muun muassa motivaatio, tilaisuudet ja kyvykkyys. Lisätietoa löytyy UKK-instituutin kotisivuilta osoitteesta www.ukkinstituutti.fi/muutospyörä. Ensin kannattaa siis kysyä, mitkä ovat niitä tekijöitä, joiden täytyy muuttua, jotta käyttäytyminen muuttuu. Ovatko niitä esimerkiksi fyysiset tai psyykkiset taidot, aika tai muut resurssit, fyysinen ympäristö, työyhteisön sosiaaliset normit, asenteet, tunteet, mielipiteet tai odotukset? Alkukysely työntekijöille voi auttaa vastaamaan tähänkin kysymykseen, koska työpaikat ovat erilaisia. Samaa logiikkaa kannattaa soveltaa tuloksellisuuden arviointiin. Ensin arvioidaan viisaan työmatkaliikkumisen edistämisen vaikutuksia ennalta tunnistettuihin käyttäytymistä ohjaaviin tekijöihin ja vasta sitten vaikutuksia viisaaseen työmatkaliikkumiseen ja sen mahdollisia pitkäaikaisia hyötyjä. Laadukkaita tutkimuksia viisaan työmatkaliikkumisen edistämisen vaikutuksista käyttäytymistä ohjaaviin tekijöihin tai itse käyttäytymiseen on toistaiseksi tehty varsin vähän. Lisäksi vaikutuksia on mitattu joissakin tutkimuksissa esimerkiksi auton käytöllä ja toisissa kävelymatkan pituudella, joten tutkimusten tuloksista on vaikea tehdä johtopäätöksiä. Näyttää kuitenkin siltä, että parhaaseen tulokseen käyttäytymisen muutoksen osalta päästään, kun edistäminen sisältää sekä porkkanoita, kuten esimerkiksi pyöräparkkien lisäämistä, että keppiä, kuten esimerkiksi maksuttomien parkkipaikkojen vähentämistä. Lisäksi otollisinta kohdejoukkoa työmatkojen kulkutapamuutoksille aktiivisempaan suuntaan ovat ne työntekijät, jotka ovat jo jossain vaiheessa harkinneet henkilöauton käytön vähentämistä. Viisas työmatkaliikkuminen ja henkilöstöliikunta edistävät kumpikin henkilöstön liikkumista, eli fyysistä aktiivisuutta. Siksi työpaikalla kannattaa miettiä, miten niihin kohdistuvien edistämistoimien suunnittelua, toteutusta ja arviointia voisi yhdistää. Parhaiten se onnistuu työhyvinvointitiimissä, jossa on työnantajien ja työntekijöiden lisäksi edustettuna esimerkiksi työsuojelu, työterveyspalvelut ja kiinteistöhuolto. Menestystä oman työpaikkasi viisaan työmatkaliikkumisen edistämiseen.